Jari Hämäläinen, täällä on Oulun kylässä pelattu nyt paikallisen Botnia ja Jipsin välinen P17 ottelu. Siitä voitto Jipsille ja tulossa tyydyttää joukkojohto. Kyllä tyydyttää joo, siis sille, että pojat kumminkin aloitti aika hyvin peliä ja pääsi 4 johtoon, niin se auttoi siinä. Tosi siinä vähän hetken sitten peli aalto oli ja kaveri pääsi vähän lähemmäs, mutta onneksi kumminkin pystyttiin taas repimään vähän ero siihen, että niin. Botnian joukkue Kavens oli 6-4 oli puoliaikaa. Oliko puoliajalla kopissa minkälaista puhetta, miten toiseen jaksoon lähdetään? Ei, kyllä siinä oli nimenomaan puhuja tarkentaa sitä omaa alakerran pelaamista, ettei se maalin tekeminen niin helposti onnistu ja tuu. Niin. Tänään oli aika kova tuuli. Eka jakso JPS pääsi pelaamaan myötätuuleen. Oliko tuulella vaikutuksesta toisella jaksolla? No vähän näytti tällä kertaa. Ehkä onnetar oli pikkusen meidän puolella, että toisella jaksolla tuo tuuli vähän tyyntyi, että se ei ollut niin paha vastainen kuin ensimmäisellä puolella oli kaverille. Että niin. Ja tuulen suunta vähän muuttui myös. Kyllä joo. Että, ja näytti vähän pyörivää siinä välillä. Jopa ihan jopa myötäiseksi meillä kerran pari siinä. Että niin. Tämä sarja on nyt aika lailla puolisvälissä ja teillä on 5 peliä, 5 voittoa. Ja seuraava peli on aika jännittävä kamppareita vastaan. Miten joukkojen johtajana näet tuon otteluasetelman? Kyllähän sitä on puhuttu ja keskusteltu ja kamppareitahan näinä vuosina on ollut tässä aina meitä jonkun verran eellä. Ja nyt ainakin ajatellaan sille, että meillä on hyvä mahdollisuus laittaa kamppareita tiukalle tässä pelissä. Että ja yrittää kaarata voitto kotiin. No se nähdään sitten Viitaniemessä. Kiitos Jari ja oikein hyvää kotimatkaa. Kiitos.